Nou, zo zien. Mulla on 50 pointsia nyt. Se on 40 000. Not bad. I will give you your next set of orders when you reach your objective. Okei. Okay. Hit to indicated waypoint. Joka on... Onko se tossa? On tässä. Okei. Okay. Lisää VR-missioneita. Oota tää fucking gay. Tää on ärsyttävä. Tää pitun pomppujuttu. This is the final mission. Make use of platforms and footholds to reach your goal. Okei. Tää on fucking rasittava. Tämä place. Täällä on gorilloja niinku pari. Ja tekee tästä fucking ärsyttävän. Mä saisin sneakattua ton toisen vielä tosta, niin kaikki on ok. Based fucking god. Oh. Dank. Tässä liikata täällä kaikki viholliset oikeestaan ennen kuin pystyn menemään. Ne muuten rekkaa mut täällä. Okei, okay, tossa on yksi, tuolla on yksi. Käveleks toi yks tosta? Vaihtaaks se paikkaa? Dude! Liikut sä siitä. Okei, okay, se ei tarvitse liikkua siitä. I'm okay with that. Näin. Oh. Ding. Okei, okay, sitten mun tois päästä tonne. No sit pääsee täältä. Tadadadada. Hello. Näin. Bang. Tää pomppujuttu on vitun rasittava. Jos mä haluun täältä kaikki secretit, niin tässä voi mennä hetki, joten... Koska I'm greedy as fuck, niin totta kai mä haluan kaikki secretit, niin se parantaa oikeesti tää pitun juttua, kun mä hoidan. Tuolla on yksi. Muistakseni tuolla toinen. Onks tuolla suunnassa mitään muuta? Ei. Arkkuja näkyy olevan vähän vitusti, mutta... Okei, yritetään päästä eka tonne. Oho. Tuolla on jotain kanssa. Koska tää koira kai saa hypätä sillä kahden pitkälle, se voi olla pien loikka. Voin tippua muutaman kerran tästä alas. Hop. Okei. Okay. No tuolla elektrolyyttipaketti, no sillä me ei kahemmin tehdä mitään. Hop. Eh, vittu. Okei. Okay. Sit, let's go. No vaan pointseja, niillä me ei tehdä mitään. Vetää tän päälle. Höp. Oh, no. No. Kai täällä on pommejakin vielä rasittamassa meitä, joten... Pystyks mä vaan... Okei. Okay. Otin sit lämää, mutta... I'm okay. Hei! Ai ai. Oho. Melkein. No sain ne pommit ainakin vittuu siitä, joten... Miksi peli teet tämän minulle? Oh, dankweed! Saanko sen auki? Oho, HP:tä lisää. Näettekö sitä tuota parkourista, saatana? MLG. Oh shit, tässä on pommeja!
Okei, nyt mun täs päästä tota... tonne. Sen tuolta. Tämä. Okei. Näin. Ja Fuelselle. Miks battle-musiikki? No. Do not want battle. Pääsikö mä tän päältä vaan suoraan tonne fucking ylös? Pääsen. Lel. Tässä on vihollinen. Jep. Käveleks se poispäin? Miten se kävelee tonne suuntaan? Bang! Okei. Bing. Oho. Tää puukkoja. Oh shit. Korilloita. Tässä näkäs nyöttää toi. Lopeta. Kaks korillaa, oh no. I smell bad things. Haistan ne pahat asiat tulevan. Oh, tasty fucking treats. Käytäks toi yks ympäristö tuolla taustalla? Mihin suuntaan se lähtee, niin mä tiedän milloin hyökätä sen perseeseen. Se on nyt. Bang! Nää. Uhuh. Se oli kaikki. Oliko? Miks mulla ei tullu sitä, että... Battle completed shit. No, joo. Täällä jossain oli vielä arkku tuolla. Lisää nanavahnaan, jos jees. No ei vittu, tietenkään. Tääkin oli vittumainen kohta tämä, missä pitää pomppia täällä. Katsotaan, jos me saadaan nyt se ekalla. Yeah, base god! Tomorrow, we commence the operation. Have yourself fully defragged and ready. Okei. Okay. Yes! No Lard Gear! Aa. Mä otin damage niistä pommeista, niin sen takia ei tullut no damage. Mut nyt siinä on VR tradingit, nyt tää... Pääs tähän mättämään. The assembly building and palace are under our control. Did not care to join in the fun? No. I see no reason to fight. Well... I am sure you will get your reason soon enough. Mistral. Russia cannot intervene officially, but they will not just hand over the gate to their precious pipeline. It will not be long before we see UGs or cyborgs from one PMC or another. Logically, yes. Scout out the city while you still can. My orders are to stay at your side. Well, that simply won't do, now will it? Disengage your range inhibitor. I am free to go wherever I choose. For now, but just remember, I can switch it back at any time. Sama paikka, missä tapeltiin Raidenilla tätä Wolfia vastaan. Oh shit. Tää Battle Theme tällä. Tää on se vitun Battle Theme. Sain sen. Terve korilla.
Shit. Okei. Okay. Se halaa mua. No. Pois. Bang, bitch. Vitun apina, saatana. Mullakin on puukkoja. Yks väisti, shit. Oo, mä väistin. Saanko mä sen käden noin? Au. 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 No toi ei tehnyt paljon elämää. Toi teki. Oh. Pitäis päästä pois. Uu, se koko jätkä on paskana. Onko mä tuhoan sen siihen? Jäävä kuukki paskalle hävis. B. Okei. Okay. Tässä loppupeli melkein voidaan vaan sniikata. Tuolla on jotain. Okei, okay. Tätä myös huomannut aikaisemmin. Saanko mä sen oven paskaksi, että pääsen sinne? Ja missä se on? Okei, mun täytyy kiertää sitä. Oo. Dang. Vittu. Mä en oo kokeillut tää secret se, kun pelaa tätä Risingin. Täälläkin jotain. EM grenade. Okei. Okay. Tuolla on jotain. Let's go! Joo, sanoin, me voidaan melkein sneakata tää koko loppu fucking peli tässä. Mä ainakin ite ekal kerran, kun pelasin tän DLC läpi, niin sneakkasin tän niinku melkein kokonaan. Tai missä loku oli mahis. Se ei oikeesti kannattaa tällä vitun Wolfilla. Noh, vittu! Se meni se sneakkaus siihen. Onneksi noin easy biisillä mun squeeze. Vai tuu gorilloit. Own. No damage on ainakin easy saada, joten... Missä se on se vitu jätkä? Siellä. Et sinä mene minnekään. Näin. Sellainen. No damage. Ass. Kokeen saada parempi ränki kuin C niinku. Tota koko in game. Oo, lisää näitä. Jee. Come on. Oo, kissa. Ninjakissa. Saatana. Ei näy mitään, ei näy mitään, ei näy mitään. Yeah, let's go. Mäkin naataan joku seinä. I smell bad things. Mitä sä teet teet? Perkele. Kaikki ei nähny mua vielä. Mä vitu skarabit jahtaa mua. Jang. Simmi se no alert clear, mutta... Ajaa. Ding. Okei. Okay. Bang. Joku mä olisin... Wow. Näyttää, että koko maa pystyy leikkaamaan. Tuolla on vielä joku.
toi saa mun kuitenkin damage. Vaan se elää vielä! Onneksi ei osunut muuhun. No damage. Ampu, mutta oli ampu ohi. Aa! Okei. Okay. Grädejä. Perfect. Oho. Okei. Okay. Kun toi kääntyy ympäri, niin mä lähden liikkeelle. Kiitos. Mikä hauskin tässä on.